teille miksaa tänään Tero Terto Anberg. Kimmo Aroluoma. Samilla on rumpuapuna ja rumputekkinä Erik Nikul. Palotaiteesta tänään vastaa Teemu Nurmeli. Ja Teemulla tänä apuna myös Pietu Pietin. Ja sitten yksi juttu vielä. Kie on piirtänyt designeja tälle kiertueelle. Niitä saa tuolta merkkaritiskiltä paitoina ja julisteina ja muuta. Käykää ottaa omanne. No, special prize just for you, only for this tour. Come on, baby. Yeah, come on. Groovies in the heart. Very good prize. Groovies in the heart, baby, yeah. Tänään on merkkipäivä myös eräs toinen suuri taiteilija, jolla tänään synttärit.